Moi vaan moi ja tervetuloa jälleen kerran uuteen videoon. Tällä kertaa me ajelemme hieman viljaa luultavasti jälleen, koska olemme suuressa rahan tarpeessa. Niin sanotusti. Oikeastaan pikkasen, jos tää on mahdollista. Joo. Tosiaan, enää ei ole pitkä aika siihen, kun Farming Simulator 2017 ilmestyy kauppoihin. Ja silloin valitettavasti tämä sarja kokee päätöksen. Eli sen jälkeen ei enää tätä sarjaa tule. Vaihdamme 2017. Ja jatkamme siitä sitten uuden farmin tekoa. Ja siinä mä aloitan kyllä luultavasti sitten normaali mapissa. Mä en odota siihen minkäänlaista modimäppiä. Mene nyt siihen. No ihan sama, otetaan starttia tosta tota kyytiin. Noin. Koska en ole pakittamisen mestari, niin täytän nämä yksi kerrallaan. Sitten tiedotus niille, jotka tykkäävät jonkinlaisista niin kuin, miten sanois, tehtävistä, niin käykääpä katsomassa mun kanavan sivuja ihan todella tarkasti, niin saatatte huomata jotain erityistä. Mutta ei siitä erityisestä sen enempää. Noin. Nyt lähdetään viemään viljakuormaa. Mä tajusin, että tätä kautta saattaakin päästä nopeammin. Nimittäin me haluamme ajaa suoraan sille tielle. Meidän ei tarvitse ajaa tota
asfalttitietä pitkin tänne. Ajetaan vaan tätä eteenpäin. Onks se nyt tänne suuntaan? Ja sitten Farming Simulator 2017, kun tulee modeja, niin te pääsette mukaan vaikuttamaan siihen, että millaisia modeja lataan. Te saatte ehdottaa niitä. Ai niin, täällä oli tää mäki. No, kai tää menee ylös tästä. Täytyy. Hupsista, en mä nyt ihan tälle tielle kyllä halunnut päästä. No. Tie se on tämäkin. Mä olin varmaan käsittänyt vähän väärin. No eikä se mitään. Lyhenstää meidän matkaa silti vähän se. Luultavasti. Sitten silloin vähän aikaa sitten mä puhuin koneitten esittelyvideosta. Niin joo, siitä on osa kuvattu, mutta mun kamera on nyt yli 1000 kilometrin päässä, joten mä en voi vielä kuvata sitä. Siis kuvata loppuun, on osa siitä kuvannut jo. Mutta siitä lisätietoja jossain vaiheessa ehkä. Oh, mä en koskaan tajunnutkaan, että mä en näe kattoa täällä tässä traktorissa kokonaan. Oho. Ajatuksissaan ajelu ei ole kannattavaa. Se on huomattu jo vaikka 1 000 000 kertaa. Anteeksi, mitä tapahtui just äsken? Toi ei tainnut ihan johtuu mun ajamisesta. Tossa oli joku muu.
Koska ihan niinku mun raktori olisi lähtenyt itsestään lapasesta. Tai siis kärrit jäänyt niinku kiinni johonkin puuhun. En tiiä. Katsotaan, jos mä saan sen hidastettua. Ai jaa. Noin. Mä luulin, että se kippaa niinku silleen kivasti. Yhtä aikaa kummatkin kärryt. Tää maksaa 88 000. Joka luultavasti merkkaa sitä, että meillä ei tule olemaan rahaa siihen tämän pelailun aikana. Sales. No saleja. Ei alennuksia. Toi johtui siitä, että mä en kattonut minne mä ajoin. Eli käytännössä sitten kun Farming Simulator 2017 tulee, niin alkaa meidän Farming Simulatorin Season 2 kirjaimellisesti. Te saatte sitten ehdottaa mappeja ja modeja. Hirveesti ei tuu koneella olemaan tilaa, mut se vähän mitä on, niin tullaan sitten käyttämään niin. En mä FS15kaan koneelta poista varmaan, mutta luultavasti mä tuun poistamaan modit, koska ne vie niin paljon tilaa. Me ei nyt mennä tota reittiä. Mä en oo muuten bensalukuukas seurannut pitkää aikaa. Normist mä niinku katon, että mikä määrä on bensaa ja mikä. Tai miten paljon on bensaa raktorisiin ja niin edelleen. Nyt ei oo tullut katsottua. Mä mietin, että eiks tässä jossain ollut. Ei tossa sit vissiin ollut tietä, mikä veis. Jätetään tää tähän parkkiin ja käytetään tätä nyt vaikka sitten. Missäs meillä on paalien keruulaite?
Mihinkäs katokseen me ollaan se muuten työnnetty? Onko se täällä? On edelleen. Käydään keräämässä loput paalit. Varmaan nyt katsojilta kyllä katsomisinto vähän hiipuu, kun mä toi joka jaksos, että tää sarja tulee päättymään sinä ja sinä ajankohtana, mutta neljä paavia. Siinä oli niinku jonkunlainen mystinen juttu. Joo. Käydään viemässä nämä paalit ja voidaan sitten ehkä lopetella jakso siihen. Mä koetan tämän jakson editointia varten opetella yhden asian. Mä en nyt lähiaikoina on nähty meidän videoilla aikaisemman editointiohjelman kanssa kyllä nähtiin. Mun täytyy tarkistaa tää takan oleva tila. Kyllä se ehkä just mahtuu siihen. Pitiks tässä nyt painaa oota? Joo, piti. Sitten oota uudelleen. X-ää. Oota. Toi X on vaan niinku typerä takaisin kallistumissysteemi. Noin, toi saa olla tossa. Mitä mä tänne ajan? Välillä pitää kysyä itseltäkin, että hetkinen, mitä mä teen. Katsotaas vielä. Tässä on ihan hyvin bensaa. Tässäkin on. Tästä on aika paljon kulunut. Ja tästäkin on kulunut vähän sen bensiiniä. Ai niin, ei oo raktoriin. Liikkua. Kiitos, että katsoitte tämän videon.
Se olisi mun puolesta ensi kertaan. Moikka moi!